äärimmäisen tylsä päivä. Ei jaksa olla trampolla, mennään pois. Keinopallo! Keinopallo! Pallo, ota. Se ei Ville sama juttu. Ai sama itse kuin viime päivänä keinopalloa samalla säännöllä. Niin. Ja samalla jutulla. Mikä se juttu on? Ai se kun viime kerralla kuvattiin eka. Noniin. Niin. Ei mitään aluetta. Aluetta putkisella. Tästä on kohta. Otetaan nelkki. Tähän teillä nelki. Sitten se jääkin. Nelkki. Päitä. Tästä. Päitä. Ole jo hiljaa, tyhmä Keino. Ai, sehän oli kärry. No niin, eikö sitä lopeteta tähän?